Presidentti Urho Kekkonen on kuollut. Entinen tasavallan presidentti kuoli kotonaan Tamminiemessä viime yönä kello 1. Välitön kuolinsyy oli aivorungon verenkiertohäiriö. Lakitieteen tohtori Urho Kaleva Kekkonen toimi tasavallan presidenttinä 25 vuotta. Ensimmäisen kerran hänet valittiin presidentiksi vuonna 1956. Kekkonen joutui luopumaan tasavallan presidentin tehtävästä syksyllä vuonna 1981, jolloin hän sairastui pysyvästi. Presidentti Kekkonen oli syntynyt Pielavedellä. Hän olisi täyttänyt ensi keskiviikkona 86 vuotta. Urho Kaleva Kekkosen poliittinen ura kesti puoli vuosisataa. Siitä ajasta hän hoiti 25 vuotta tasavallan presidentin virkaa. Maalaisliiton presidenttiehdokkaana Kekkonen oli jo vuonna 50, mutta J.K. Paasikiven voittamiseen hänellä ei ollut mahdollisuuksia. Laajoilla vaalikiertueillaan Kekkonen kuitenkin pohjusti jo silloin 6 vuotta myöhemmin tapahtuneen valintansa. Vuonna 1956 Kekkonen voitti huippujännittävässä kolmannessa äänestyksessä sosiaalidemokraattien K.A. Fagerholmin niukimmalla mahdollisella tavalla äänet 151-149. Vielä tuolloin Kekkonen oli kiistelty poliitikko, joka herätti kiivaita intohimoja puolesta ja vastaan. Jännitystä lisäsi se, että samana päivänä kun Kekkonen astui virkaansa, alkoi maassa yleislakko. Ennen vuoden 1962 vaaleja intohimot eivät olleet laantuneet. Kekkosen vastustajat järjestäytyivät oikeuskansleri Olavi Hongan taakse. Honkarintama murtui kuitenkin Neuvostoliitosta tulleen noottikriisin varjossa ja Kekkonen valittiin presidentiksi selvällä äänten enemmistöllä. Kun Kekkosta valittiin 3. kerran presidentiksi, hänen ei enää tarvinnut hiihtää vastatuuleen. Puolueet olivat kypsyneet ja vaali oli selvä jo ensimmäisellä äänestyskierroksella. Kekkosen taakse ryhmittyivät sosiaalidemokraatit, keskustapuolue, kansandemokraatit ja TPSL. Myös liberaalien enemmistö oli Kekkosen kannalla. Hyvin menestyivät myös Kekkosen vastustajat, Kokoomus ja Matti Virkkunen sekä Veikko Vennamo. Vuonna 1974 puoluejohtajat ryhmittyivät Kekkosen ympärille poikkeuslain merkeissä. Sen jälkeen kun eduskunta oli säätänyt ylivoimaisella enemmistöllä poikkeuslain, Kekkonen vannoi 4. kerran presidentin valan. 170 kansanedustajaa kannatti poikkeuslakia, jolla Kekkosen toimikautta pidennettiin 4 vuodella. Kun presidentin valitsijamiehet pudottivat äänestyslippuja uurnaan eduskunnassa vuonna 1978, vaalin tuloksesta ei ollut epäselvyyttä. Kekkonen valittiin 5. ja viimeisen kerran presidentiksi. Valitsijamiehiä häntä kannattaneet puolueet saivat peräti 260. Kekkosta tuki rintama, joka ulottui kokoomuksesta kommunisteihin, ja Kekkosen vastustajia pidettiin poliittisina häirikköinä. Samalla kun Kekkosesta oli tullut koko kansan presidentti, hänen otteensa sisäpolitiikasta alkoi vähitellen hellittää. Myös ulkopoliittinen aktiivisuus väheni ja Kekkonen lähestyi paasikiviläistä varovaisuutta. Kekkosen ulkopoliittinen huippuhetki osui kesään 1975, jolloin hän Helsingissä isännöi Euroopan turvallisuus- ja yhteistyökokousta. Helsinkiin oli saapunut 35 valtionpäämiestä Euroopasta, Yhdysvalloista ja Kanadasta. Etyk oli sekä Suomen että Kekkosen juhlaa. Kekkosen arkipäivän realismiin kuuluivat taas suhteet naapurimaihin ja erityisesti Neuvostoliittoon. Hän loi hyvät henkilökohtaiset suhteet neuvostojohtajiin, eikä ole liioittelua sanoa, että Kekkosen johdolla Suomi vakiinnutti suhteensa Neuvostoliittoon. Paasikiven Kekkosen linjasta tuli käsite ja sodan jälkeisen uuden ulkopolitiikan peruspilari. Samalla Suomi sai liikkumatilaa myös muilla ilmansuunnilla. Kekkosen vierailut johtaviin länsimaihin toivat Suomen puolueettomuuspolitiikalle myös lännen virallisen tunnustuksen. Kun Kekkonen lokakuussa 1981 väistyi tasavallan päämiehen paikalta, hän jätti seuraajilleen hyvän ulkopoliittisen perinnön. Jo nyt voi sanoa, että Urho Kekkonen on yksi kansakunnan historian suurimpia suomalaisia. Entisen tasavallan presidentin Urho Kekkosen kuoleman johdosta on kaikissa valtion virastoissa ja laitoksissa suruliputus iltaan asti. Koko maan toivotaan yhtyvän suruliputukseen. Kansalaiset ja yhteisöt voivat esittää surun valittelunsa surukirjaan, joka avataan Helsingin Säätytalossa maanantai-aamuna kello 10. Surukirja on yleisölle auki päivittäin kello 10 kello 15. Presidentti Urho Kekkosen kuolema on herättänyt laajaa huomiota myös Suomen ulkopuolella. Ensimmäisenä surunvalittelunsa on ehtinyt esittää Ruotsin pääministeri Ingvar Carlsson. Carlssonin mukaan Kekkosen poismeno tuntuu suurena menetyksenä myös Ruotsissa.
Hän sanoo Kekkosen olleen suuri Ruotsin ystävä ja edistäneen kaikilla tavoin maiden välisiä suhteita. Paasikiven Kekkosen linjalle perustuvan puolueettomuuspolitiikan ansiosta Suomi on saavuttanut kunnioitetun aseman maailmanyhteisössä, sanoo pääministeri Carlsson. Niin ikään monet kansainväliset uutistoimistot ovat korostaneet Kekkosen roolia Suomen sodan jälkeisen ulkopolitiikan pääarkkitehtina. Tasavallan presidentti Mauno Koivisto puhuu presidentti Urho Kekkosen kuoleman johdosta radiossa ja televisiossa tänään kello 11. Seuraava ylimääräinen uutislähetyksemme on noin kello 11.35.